Suomen valtio velkaantuu nyt hurjaa tahtia. Kasvavat korkomenot kuormittavat myös julkista taloutta. Miten holtiton velkaantuminen saadaan kuriin? Kokoomuksen kansanedustaja Ville Valkonen kertoo. Kokoomuksen kansanedustaja Ville Valkonen, kouluarvosanoilla, kuinka huolissasi olet Suomen valtion taloudellisesta tilanteesta? Kyllä vähintään 9 täytyy tällä hetkellä laittaa. Tämä holtiton velkaantuminen ja meidän krooninen vuosikausia jatkunut epätasapaino julkisessa taloudessa on yksi niitä päähaasteita, jotka uhkaa suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Tuossa VM arvioi, että valtion korkomenot on tänä vuonna 2,5 miljardia euroa. Se on noin miljardi enemmän kuin mitä syksyllä arvioitiin. Sä laitoit viime viikolla tiedotteessa, varoittelit sitä, että korkomenot saattaa nostaa 4 miljardia vuosikymmenen loppuun mennessä. Mitä näin jyrkästä korkomenojen kasvusta voisi seurata? No mun aito arvio on, että tämän vuosikymmenen loppuun mennessä mennään yli 4 miljardin. Tällä hetkellä valtiovarainministeriö itse arvioi, että 3,6 miljardia 27 on jo korkomenojen taso. Ja se on valtava haaste meidän julkiselle taloudelle. Ensinnäkin tietenkin korkomenot on pois kaikista muista tärkeistä menoista. Et jos ajatellaan jo tämän vuoden 2,5 miljardia, niin se on suurin piirtein sisäministeriön koko hallinnonala. Siis suurin piirtein poliisin, rajan, maahanmuuttoviraston, pelastustoimen menot vuositasolla jo nyt. Ja mitä korkeammaksi potti paisuu, niin sen enemmän veronmaksajat menettää korkomenoihin. No toinen haaste on sitten se, että se tulee tulevaisuudessa johtamaan veronkorotuksiin tai menoleikkauksiin. Ja mitä suurempi se potti on, niin tietenkin vaikutus on sitä isompi. Kolmannekseen koko velkataakka tietenkin on tulevilla polvilla maksettavana, että jossain vaiheessa velka joudutaan jollain tavalla käsittelemään. Ja neljännekseen sitten tämä meidän velkaantuminen ja nyt sitten alkanut myöskin voimakas korkomenojen nousu, niin se aiheuttaa tiettyä epävarmuutta koko meidän talouskehitykseen. Eli julkinen velka ei ole ainoastaan valtion ongelma, vaan velkataakka välittyy myöskin yksityisen sektorin, kuluttajien, yritysten korkokustannuksiin, koska valtion korkoluokitus on tietynlainen mittari, jota käytetään koko kansantalouden korkotasojen määrittelyssä. Mites kun valtiovarainministeriön mukaan taloutta pitäisi sopeuttaa 9 miljardilla eurolla kahden seuraavan vaalikauden aikana, niin miten tämä temppu tehdään? No se on iso urakka. Sitä ei voi millään tavalla välttää. Ja se on totta ja rehellistä todeta suomalaisille, että urakka on suuri ja kriisi, jota kohti me ollaan kulkemassa, on hyvin vakava. Mutta se on mahdollista. Siis jos ajatellaan, että yksistään valtion budjetti on yli 80 miljardia ja kaikki julkiset menot Suomessa on melkein 150 miljardia, niin siitä suhteutettuna 9 miljardia noin pitkällä aikavälillä ei ole mitenkään ylitse pääsemätön. Se tarkoittaa varmasti suoria menoleikkauksia tietyiltä osin, mutta ennen kaikkea meidän täytyy saada julkiselle sektorille tuottavuutta, erityisesti sote-palveluihin ja sitten totta kai mitä enemmän saadaan talousuudistuksia aikaiseksi, mitä enemmän tuottavuutta lisääviä, talouskasvua, työllisyyttä lisääviä uudistuksia tehdään ja uskalletaan tehdä, niin sen helpommaksi myöskin julkisen talouden tasapainottaminen käy. Mitkä on ne kohteet, mistä kokoomus olisi valmis leikkaamaan? Me ollaan kerrottu ne ihan avoimesti ja totta kai työtä tulee jatkaa sitten yhdessä hallituksessa, esimerkiksi valtiovarainministeriön menokartoituksen pohjalta, mutta ansiosidonnainen on yksi iso kokonaisuus, johon me puututtaisiin. Asumistukimenot, jotka on paisunut aivan holtittomasti myöskin viimeisen vuosien aikana. Sitten meillä on tehottomia aluetukia, yritystukia, jonkun verran myöskin ympäristölle haitallisia tukia. Meillä on Suomessa aivan liikaa hallintoa. Näistä kaikista löytyisi satoja ja satoja miljoonia. Ja sitten totta kai kaikki menot täytyy uskaltaa käydä läpi ja katsoa, että onko siellä pienempiä puroja, josta löytyy sitten yhdessä suurempi virta. Eli leikattavaa löytyy. Sitä löytyy kyllä, ja Suomessa on siis ihan kansainvälisesti vertailtuna valtavan suuri julkinen sektori, ja tällä hetkellä on myönnettävä, että se on meidän maksukykyyn liian suuri. Ja vastaavasti meillä on historiallisen suuri. Ei meidän julkinen sektorimme suhteessa bruttokansantuotteeseen ollut näin suuri esimerkiksi 2000-luvun alkupuolella. Miten jos mennään sopeutuksista näihin muihin vaaliteemoihin? Kokoomus haluaa alentaa tuloverotusta miljardilla eurolla kaikissa tuloluokissa.
kun tähän ottaa tämän valtion talouden tilanteen mukaan, niin miksi kokoomus haluaa näin suuret veronkevennykset, vaikka julkinen talous on heikossa kantimissa? No, erinomainen aihepiiri. Hyvä, että nostit esille. Suomen suurimpia veropolitiikan haasteita on työn liian kireä verotus. Ja se johtaa työn tekemiseen kannustimien heikkenemiseen. Ja tämä on se syy, minkä takia kokoomus on ehdottanut ja ajaa ansiotuloverotuksen kevennystä. Me tarvitaan työtä tässä maassa. Miksi me verotetaan sitä ihan huippukireällä tavalla, ihan siis maailmanluokan tavalla? Jos ansiotuloverotusta kevennetään, niin ensinnäkin meillä on taloustieteellistä tutkimusta, joka viittaa siihen, että se on osittain itserahoittavaa, koska taloudellinen toimeliaisuus lisääntyy. Toisekseen se parantaa työn vastaanottamisen kannustimia myöskin niillä, jotka on jo töissä, koska silloin kannattaa ehkä mahdollisesti ottaa lisätyötä vastaan. Ja sitten ennen kaikkea siellä, kun ollaan sosiaaliturva ja verotuksen rajapinnassa, niin kannustinongelmat on erittäin haastavia. Eli me tarvitaan työtä, siksi työtä kannattaa verottaa vähemmän. No, mitä tulee rahoitukseen, niin kokoomus on esittänyt täysin sen verran haitta verojen kiristyksiä kuin mitä me kevennettäisiin ansiotuloverotusta. Ja totta kai tämmöisessä julkisen talouden tilanteessa täytyy olla esimerkiksi jaksotuksen suhteen, suhdannetilanteen suhteen arviointia, mutta me ollaan siis esitetty kokonaan rahoitus sille meidän verokevennykselle, eli julkisen talouden tilannetta meidän veroehdotus ei heikentäisi yhtään. Siellä on alkoholiveron kiristystä, siellä on tupakkaveroa, siellä on tiettyjen verovähennysten poistamista, ja siellä on myöskin terveysperusteinen vero, jolla me ajatellaan, että jopa 400 miljoonaa voisi tulla, jossa siis samalla parannetaan kansanterveyttä, että sitten kerätään valtiolle mahdollisuutta keventää työverotusta. Palataan vielä lopuksi tuohon julkiseen talouteen. Kokoomus jätti tänään välikysymyksen hallitukselle tästä niin julkisen talouden tilanteesta. Niin millaisen perinnön tämä nykyinen hallitus jättää sitten seuraajalle? Tämä nykyinen vasemmistohallitus on täysin epäonnistunut talouspolitiikassaan sekä siellä kasvu-uudistusten puolella, mutta ennen kaikkea julkisten menojen puolella. Korona ja turvallisuustilanteen heikkeneminen Euroopassa toki on sellaisia menoja, joita myöskin kokoomus on tukenut. Mutta siellä on paljon muutakin. Yli 10 miljardilla on otettu velkaa muihin asioihin. Ja Rinteen hallitusohjelmassa jo siis ennen koronaa lisättiin päätösperäisesti valtionmenoja täysin vailla huolta huomisesta, täysin vailla mitään vastuuta. Tämä on ollut ensimmäinen hallitus, joka on rikkonut menokehyksen. Eli mitään priorisointeja ei ole pystytty tekemään, ei ole haluttu tarttua toimeen, vaikka mä uskon kyllä, että myöskin hallituksen piirissä on tiedostettu tämä ongelma ja sen vakavuus. Minkä takia hallitus esimerkiksi ei nyt jo olisi voinut tehdä pitkäaikaista taloussuunnitelmaa, vaikka sitten sopeutustoimi olisi jaksotettukin pidemmälle aikavälille. Se olisi pitänyt tehdä ja se on ihan välttämätöntä tehdä. Eli seuraajalla riittää vielä tekemistä? Riittää aivan valtavasti ja tämä nykyinen hallitus on tuupannut kaikki ongelmat ja vaikeat ratkottavat kysymykset nimenomaan seuraavalle hallitukselle. Mutta oli hallituspohja sitten ihan mikä tahansa, niin aivan varmasti julkisen talouden tasapainottaminen tulee olemaan yksi päätehtäviä. Hyvä, kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.